tänään tämä äänikolumnini ei ole välttämättä riemukas, mutta haluan kuitenkin muistella ja kertoa nuoremmillekin polville, että minkälaista on ennen. Enkä nyt halua lähteä muistoissa möyrimään, mutta joitakin asioita poimia sieltä kuitenkin. Silloin kun minun ikäluokkani, sodan jälkeinen ikäluokka meni kouluun, niin meitähän oli tietysti hirvittävän paljon. Ja aivan hiljattain on noista koululuokkien oppilasmääristä ollut paljon puhetta ja pulinaa, niin muistan, että koko kouluaikani niin sanottu kansakoulu, keskikoulu ja lukio, meitä oli aina 44. Ja olen tästä muodostanut itselleni käsityksen, että 45 on saattanut olla ihan se ehdoton yläraja. Kansakoulun ensimmäisellä luokalla meillä oli opettaja Karttunen ja koulu oli Länsirannikon kansakoulu, mutta ei Pori. Sanon tämän siksi, että muisto on ikävä ja karmea ja surullinen. Se on jäänyt niin väkevänä mieleeni, että haluan sen nyt teidän kanssanne tässä jakaa. Eräänä aamuna koulupäivä alkoi taas, oltiin siinä 50-luvun alussa. Opettaja kantaa luokkaan isoa pahvilaatikkoa, jonka hän asettaa siihen omalle pöydälleen. Sen jälkeen hän kutsuu luokan eteen yhden oppilastoverimme. Ja sitten opettaja aloitti sen puheensa, joka kulki suurin piirtein näin. Tämän pojan isä on tehnyt paljon pahaa ja on nyt vankilassa. Sen takia koulun ja kunnan pitää kustantaa hänelle nämä monot ja luistimet ja villasukat ja tämän takin ja puseron, jotka täällä laatikossa ovat. Muistan elävästi, miten tämä luokkatoverini seisoi siinä luokan edessä pääriipuksissa. Se näky on jäänyt karmeana mieleen. Mutta mennään vähän kevyempää balettia, kuten Martti Innanen tapasi. Käsityötunti oli minulle painajaista voimistelutuntien lisäksi. Ensin virkattiin joku patalappu, minä vasenkätisenä yritin ja tulin itkien kotiin. Sanoin, että opettaja haukkui mua, koska silmukat on liian suuria ja eri kokoisia. Äitini sitten yritti opettaa minua. Hän laittoi takapäin kädet kainaloitteni alle ja tällä lailla hän oli myöskin sitten siinä vasenkätisenä. Tosin sitten nämä patalaput ja sipulipussit olivat sellaista tuotosta, että näin ihan selvästi, miten äiti patalapulla poltti sormensa kattilan kannessa ja sipulit tippuivat sipulipussista ulos. Sitten oli veistoa. Meillä oli ylivääpeli, sodan käynyt ylivääpeli. Siinä oli hänen veistoopettajan pedagoginen pätevyytensä. Yritin sellaista ihan tavallista leikkuulautaa värkätä niin kuin kaikki muutkin, aina työvaihe kerrallaan niin kuin silloin tehtiin. Ja muistan, kun hän tuli tarkastamaan työni, hän katsoi sitä leikkuulautaa, jonka jälkeen hän otti sen käteensä ja löi sen halki polveaan vasten ja heitti ne palaset eteeni. Voimistelu oli vähän samanlaista, opettaja mukaan lukien. Siinä tällä opettajalla oli 3 lähtökohtaa tässä voimisteluliikunnan opetuksessa. Ne olivat häpäisy, pilkka ja solvaaminen. Ja näillä eväillä sitten meitä heikompia vietiin. En koskaan oppinut ymmärtämään, miksi luokan 2 parasta laitettiin muodostamaan ne jalkapallojoukkueet ja sitten minä ja eräs hyvin lihava poika olimme ne viimeiset. Ja pakkohan jommankumman oli jompaan kumpaan joukkueeseen mennä. Ja kaikkein kummallisinta, että meistä tehtiin aina maalivahteja. Sitten kun alkoi luistiradalle meno, niin mulla oli äärettömän heikot nilkat ja en ollut koskaan luistellut. Tämä sotasankari pakotti minut
luistiradalle, hommasi jostain ne kamalat hokkarit, mutta minä vastasin tähän sillä tavalla, että seisoin kentän reunalla lumihangessa koko tunnin. Mutta sen verran älyä oli tällä äijällä, että kun muut menivät luistelemaan, niin minä sain sitten mennä hiihtelemään. Ja siitähän minä pidin varsinkin, jos se tapahtui esimerkiksi järven jäällä. Sitten kun lukiossa aloitettiin vähän tehokkaampaa historiaa ja yhteiskuntaoppia, niin minulla oli opettaja, jolla oli tiukka elämän katsomus ja hän sovelsi sitä sitten opettamaansa aineeseen. Muistan elävästi, kun kävimme toisen maailmansodan alkuvaiheita läpi. Jykevästi historian opettaja jylisi sieltä katederin takaa, että kun Saksan ryhdikkäät ja ylväät joukot marssivat Puolaan, vastassa oli vain lumipalloja heitteleviä rääsyläisiä. Että se siitä Puolan myymisestä sillä erää. Muistan muuten sitten keskikoululuokilta, että kun siellä veistosalin yhteydessä oli sellainen kuivaushuone, missä oli maalattuja tai oikeastaan ne oli petsattuja valmiita teoksia kuivumassa, taikka sitten liimapuristimessa oli joitakin kuivumassa. Ja muistan, kun liimapuristimessa oli kuivumassa sähkökitaran aihio, näin elämäni ensimmäisen lankkukitaran. Ja se oli sentään 62-63 vaiheessa. Mutta se on jäänyt vaan mieleen. Sähkökitara, lankku on tullut sitten tutuksi vuosien saatossa. Ja tähän surullisen vuodatukseni loppuun kerron vielä, kun tämä samainen voimisteluopettaja, karski mies, hänelle oli sälytetty myös seksuaalivalistusvaihe. Ja muistan, miten hän ilmoitti tiukkaan, että niin pojat, makkaralla on 2 päätä, toinen pää ja toinen pää. Toinen pää on isällä, toinen äidin sisällä, mennään pelaamaan palloa.